Seppolehdon maailmaan ja Mustamakkara keskuudessamme. Jälleen katsokaa, on paljon puhetta ollut maahanmuutosta, maahanmuuttajista. Ja Viivi Avella on viimeksi radio-ohjelmassa mokkakikkeleistä. Mutta tässä tämä on perinteistä tamperelaista mustaa makkaraa. Ja kuten näette, koskaan ei ole hyväksi taittaa eikä leikata kunnon lerssiä, vaan lerssi pitää syödä sinällään. Eli tässä Seppolehdon maahanmuuttopoliittinen linja, syö lerssi sinällään, älä suotta leikkele, eli siis vältä ympärileikkauksia, älä pätki hyvää lerssiä, näin. Kerta nyt lerssi on vajavainen, lapsikin saattaa nirsoilla, että on tämmöinen leikattu lerssi. Mutta kun saa nuori ihminen, suomalainen, neekeri tai joku muu ählämi kunnon tämmöisen verisen verimakkaran, hän ei saata aavistakaan, kuinka terveellinen tällainen annos on. Ja mikä parasta, tämä musta makkara ei kävele. Ja kuten muistamme, puukot on tarkoitettu siis vain ruoan paloitteluun, kurkkujen veistämiseen, ei siis ympärileikkaukseen. Siis muistakaa, ei ympärileikkaajia Suomeen, ei Euroopan unionin alueelle, ja nykyisetkin ympärileikkaajat olisi hyvä, jos palautettaisiin sinne, mistä ovat tulleet Mustan Afrikan ja Islamin maailmaan. Eli ottakaamme lerssistä kiinni ja hyvällä omalla tunnolla muistakaa musta makkara. Aito Tapolan musta makkara. Suosikaamme sitä, unohtakaamme kaiken muun. Tämä on hyvä.